Siellä on mikä siellä on? Täällä on tää filminkrävi palkka. Niin, Viikon palkka. Viikon palkka, palataan pulloon. Viikon palkka. Tölkki vaan sisälle. Joo, kato. Voi hukkua. Tässä on tää meidän roadi. No face, no case. Se on ujo kamera. Se on ujo kamera. I'm camera shy, please stop. Joo, ei mopsit näkee. Ai, tää on usata. Noniin, siinä oli 2 illan työpäivä palkka. Kansa on venannut tätä. Koko skene on venannut tätä. Osa, mennään. Täs tulee vielä hautajaiset, jätti mun kädet vaan laulamaan. Se pienä räkikset saunan taakse, pistetään akkujen naulataan se. Ota siellä rauhas maaten, kirkossa pastori laulaa. Me sun sielu lentelee kauas kaikest, vittu näis tulee vielä hautajaiset. Täs tulee vielä hautajaiset, pistetään maahan tää laumarakke. Juoksemaan niin et ne haukkoo happea, huudaa ei kukaan tuu auttamaan teitä. Nää räkikset jauhaa valheit, kunnes sun jutulta kaula katkee. Siinä vaiheessa ei paljon naurata, ei vittu näis tulee vielä hautajaiset. Miks sä paineilet mun nappein? Netissä levität must vittu valheit. Eik pitäis keksiä uusia aiheita, pistä sun suu. Koitat pakottaa laskeutuu tasolle. Varo et mitä sä tahot tai tarjoile. Paskoille sanoille totuuden annoksen olis vielä muut. Räkikset pihamaan lustaa mut puskis. Kyttää ja kyllä mä pystytän muuria. Kun mä sut kätsään niin kyllä mä sut tussin. Joten nyt tuu. Ai sä haluut ampua mun ikkuna mun Mutta ei tehdä naapurit enää valita meitä. Eikö? Ei. Hyvä. Tai ei kukaan sanonut pitkään aikaa mitään. Ne ei enää uskalla valittaa sun. Ei niinku mennä tuli. Täs tulee vielä hautajaiset, jätti mun kädet vaan laulamaan. Se pienä räkikset saunan taakse, pistetään akku ja naulataan se. Ota siellä rauhas maaten, kirkossa pastori laulaa. Me sun sielu lentelee kauas kaikest, vittu näis tulee vielä hautajaiset. Vittu täs tulee vielä likast. Tee jo käsirysyt stick up. Mulla on jäljellä viimeinen lipas. Pistä se laulaa kun sun likaa. Kun minä ammun, niin minä osu. En ennen digannut stikillä hosu. Nyt haluu hittejä isoja. Eikö sä onks tää niinku lonkka? Mitä? Onks tää lonkka? Eiks tää lonkka? Lankkaa niinku tää tossa. En mä tiedä, mutta sattuu hyvin vitusti niihin kun istuu kyydissä aina. Niin, ihan varmaan.